Elikkä jes. Tervetuloa. Tervetuloa. Tää on nyt video, jos te kuuntelette tätä Spotifysta, niin älkää kuunnelko, vaan katsokaa video. Juuri näin. Täällä siis on teidän kanssanne Kerttu. Ja Alisa. Näin. Okei, mutta nyt me ei katsota enää kameraan, koska tää on vaan tämmönen luonnollinen keskustelu Niin meidän on. Tää on välillä. vaan luonnollinen keskustelu. Te olette vaan niinku silleen, me ei rikota tätä kolmatta. Vai onko se neljäs seinä, mikä rikotaan? Joo, mutta Alisa, mulla on ainakin perhosia ihan hirveästi vatsassa. Jotenkin toi kameran lisääminen tähän toi semmoisen uuden ulottuvuuden itselle. Mutta kerro mulle, mitä sulle kuuluu? Mä oon tietoinen mun ryhdistä. Mut joo, mulla on hyvä fiilis. Me yritettiin tätä jo eilen, mutta silloin patterit loppui. Mutta mä olin myöskin hyvin väsynyt. Minustakin oli patterit vähän loppunut. Joten se oli niinku meant to be. Sitten me oltiin livessä eilen ja siitä tuli ihan helvetin hyvä mieli. Siitä tuli helvetin hyvä mieli. Anni Hartikainen lähetti meille lahjan. Jonka nimi oli Slay. Ja me punastuttiin. Tää Alisa Siis punastui ekaa. Mä punastin häpeästi, kun mä olin eka silleen, Alisa, kuka tää nyt tää henkilö on? Sitten Alisa, mä olin vaan... Joo, ja siis kaikki livessäkin oli silleen, girl. Girl. Ja mä olin silleen, Joo, ja siis jos mietit, että miten saatte Anni Hartikaisen teidän liveen, niin mikä toimi meillä eilen oli se, että mä sanoin sanat attractive homosexual. Mutta me ei nyt tiedetä. Me ei tietenkään voida sanoa, että kukaan on attractive homosexual. Me voidaan vaan tietää, että joku on attractive. Kyllä, ja me voidaan vaan toivoa, että se olisi myös homosexual. Niin, joten tää on niin vaan... Mutta noi oli ne sanat, jotka näköjään toimi. Niin. Että ei saa... Ne varmaan toimii muihinkin kuin homoseksuaaleihin. Musta tuntuu, että se on vaan se attractive ja kaikki attractive niinku. Näin. Eli hyvännäköiset tälleen suomennettuna. Joo, mutta tällainen live oli. Mitä muuta sulle kuuluu? No ei hirveästi muuta. Mä eilen soitin mun kumppanille ja sanoin, että mun päivän paras hetki oli se, kun Anni Hartikainen lähetti meille lahjan. Joo, ja me puhuttiin siitä siinä livessä vielä paljon sen jälkeen, kun tää tapahtui. Oi kyllä. Ja sitten me puhuttiin vielä sen liven jälkeen tästä. Joo. Ja sen myötä Alisa lähetti mulle eilen, että hei, Suomi-Tanska-peli Tampereella 24.10. Ja sinne mä olin silleen, joo, tulen, koska me voitais laittaa kylttiin, jos luki Slay. Mut sit mä olin se, että no, entä jos ei muistakaan meitä? Se ihan varmasti ei muista meitä. Niin, koska me ollaan söpöjä. Mut me ollaan attractive homosexuals. Jos me laitettaisiin kylttiin attractive homosexuals ja nuolet niin meihin. Me mennään haippaa itteemme sinne. Jalkapallopeli, joo. Itsensä te ootte ihan hyviä pelaamaan. Mut tiedättekö, ketkä on attractive homosexuals? Nyt tiedätte senkin. Te ootte myös. Kyllä. Mut varsinkin me. Niin. No, mut joo. No mulle ei kuulu mitään muuta. Mitä sulle kuuluu? Mä aloitin mun kouluurani taas uudestaan eilen. Alkoi audiotuotannolla ja tiedättekö, kun kaikki tähdet on linjassa, niin mä olin silleen, että jos audiotuotannolla alkaa koulu, niin se tarkoittaa sitä, että niinku audio on tämän syksyn juttu. Eli siis meidän podcasti on tämän syksyn juttu, mä tuun paremmaksi editoijaksi on tämän syksyn juttu ja näin. Sitten Nuha on viimein silleen, että mä niistän ehkä 3 kertaa päivässä. Nice. Siis aivan mieletöntä. Ja sitten Rayn uusi biisi, se I got the ring, se on niinku... Mä en ole lähelläkään naimisiin menoa. Mut mä oon silleen, että jos mä laulan tota biisiä nyt 5 vuotta, niin ehkä ensi vuonna. Siis koska toi biisi trendas. Meidän lähipiiristä on lähipiiristä 2 yhtäkkiä. Tai periaatteessa 3. Niin 3 on mennyt yhtäkkiä. Tän kevään aikana. Jotkut enemmän lähipiiriä, jotkut vähemmän, mutta lähipiiriä silti. Piiriä, jota tiedämme. Niin on mennyt tälleen niinku siis lesbokihloihin. Ja silleen 3 lesbokihlajaiset niinku Mä rakastan mun elämää. Mä en voisi olla paremmassa vaiheessa mun elämän kanssa, että mun lähipiirissä tai lähipiirissä on 3 lesboparia kihloissa ATM. Jep. Joo. Niin tää Rayn biisi ja nämä uutiset, niin ensi vuonna tää sormi ei olekaan ehkä tyhjä. Toivotaan niin. Siis mun tuli ihan hirveä hinku mennä kihloihin. Niin. Siis ihan vaan, ei edes sen takia, että silleen niinku, että ikuinen lupaus toisillemme vaan, että se on coolia. Se on cooli ja sitä voi silleen niinku hirveä aikuista. Ihan hirveän aikuista. Siis, että nyt me ollaan niinku tietyn tason aikuisia mun silmissä, että minä ja sinä ollaan tämmöisiä just aloittelevia aikuisia. Ei siis on vastuuta, mutta silleen aika chilliä. Niin, mulla ei ole vielä ajokorttia, mä en oo ihan aikuinen vielä. Ja sä oot silleen vielä vähän vähemmän aikuisempi, mutta se johtuu silleen, että mä oon aikuisempi. Jos mä olisin kasvanut etelässä, ei mullakaan edes ajokorttia.
niin sit saisit niinku tiiäks Niin, kyse on siitä kuitenkin, että mä oon kasvanut Keski-Suomessa, että kyllähän siellä ne ajokortit kaikilla, että mä en oo mitenkään normi sielläkään. Niin, mutta mä oon sydämeltäni helsinkiläinen. Sä olet sydämeltäsi, niin se pitää niinku ottaa huomioon. Niin, sit mä oon silleen, että okei, se on ihan normi, että ei ole. Okei, mistä me tänään jutellaan? Niin me tänään jutellaan aika kevyen kepeästi. Ihan vaan homo-jutuista. Me vaan ajankohtaisia tai ei ajankohtaisia homojuttuja. Ihan vaan, että homoillaan, koska välillä pitää vähän ottaa kevyemmin. Ja nytkin kun just mun kouluura on alkanut, Alisa sai lippalakin, en mä tiedä. Jep, oikeesti jep. Ja siis ei ole kyse mistään valmistumislakista, vaan ihan vaan siis Vinteristä tilasin 2 euron lippiksen. Mutta se oli suuri juttu, koska Alisa on näyttänyt sitä siis koko kesän. Ja nyt musta se on niin ihanaa, että just kun kesä loppui, niin Alisa Nyt löytyi. Mutta on hyvä syyslippis mun mielestä myös. Tosi hyvä syyslippis. Mutta mä just tänään itse asiassa mietin, kun mä laitoin tän ekaa kertaa päähän, ja mä olin lähtemässä ovesta ja mä katsoin itteeni peilistä, ja mä olin silleen, mä oon niinku saavuttanut mun unelman, että mä oon nyt ainakin 3 kuukautta, varmaan paljon kauemminkin, mutta 3 kuukautta silleen aktiivisesti unelmoinut, että mulla olisi tällainen lippis. Ja nyt mulla on, ja mä olin silleen, dreams do come true. Ja nimenomaan. Et se on aivan niinku, kun sä vaan uskot. Kun sä vaan uskot siihen, niin sitä tapahtuu. Joo. Mulla oli eilen paljon mielessä homojuttuja, nyt mä en muista enää yhtäkään niistä. Mulla on mielessä vaan helmarit. Niin, ja siis no siitä me puhuttiinkin, että jo sinne mennään homoseksuaalis. Ja siellä on varmaan muutama muukin homoseksuaali. Kyllä, saa luvan ollakin. Niistä me voidaan olla yhdessä siellä silleen slay. Vielä Tanskaa vastaan. Ja mä näin jonkun siis TikTokin, tätä saa taas kerran kriittisesti kuunnella, mutta et tuolla Alankomaissa, et siellä on kaikista eniten lesboja. Niin kuin jotenkin väkimäärällisesti. Ai jaa. Joo. Hei, mutta sehän on ilosta, että me ollaan sinne menossa. Niin, ja siitähän meidän piti puhua. Siitä meidän piti puhua. Kyllä, niin King Princessin keikalle. Siis ei sanoja. Mä oon menossa King Princess. Tää koko kesä on ollut King Princess kesä. Kun on jotkut miettinyt, että tällä kesällä ei ole teemaa, mulla on ollut. Se on King Princess kesä ollut. Okei. Siis isosti. Mäkään en tiennyt tätä. No nyt sä tiedät. Nyt mä tiedän. Niin, koska mä oon siis kattonut kaikkia haastatteluja, vanhoja musiikkivideoita, uusia musiikkivideoita. Siis King Princess on ollut vaan niinku mun jokaisella sinulle sivulla, mikä vaan on. Ja mä oon ollut jokaisella sillä, että niinpä. Sä oot niin blessed. Niin, ja sitten mä sain Alisan mukaan mun tänne Amsterdamin keikalle. Ja siis mä en vaan malta odottaa. Me ollaan niin... Tiedättekö, kun joku homous siunaa teidät kokonaan? Tai teille tulee semmoinen olo, että nyt on niinku pyhä lesbous, pyhä niinku semmoinen se itse... Niin se on mulla nyt tässä läsnä. Mulla on niinku ihan semmoinen niinku spirituaalinen olo tällä hetkellä. Ei, mutta mulla on ihan siis mega parasosiaalinen suhde häneen. Joo. Siis mä katsoin sen haastattelun ja mä olin vaan silleen, that's my husband. Joo. That's my wife. That is everything. That's my sister, that's my... Jep. That's ja everything. mulla on jotenkin semmoinen oletus, että kun me mennään sinne Amsterdamiin, niin se on ihan tuttu, ja me mennään silleen hei, ja sitten se on silleen, että moi, ja sitten me mennään tälleen, ja sitten me suudellaan häntä. Me ei suudella. Me ei suudella sunkaan. Mutta mä suutelen häntä. Mä oon niinku jo ihan silleen, että mä tunnen sen jo huulillani. Kummallakin. Ei, mutta siis kun King Princess on sellaista charmikkuutta, joka niinku saa silleen varmaan jokaisen ihmisen, joka hänet näkee, olemaan silleen, että joo, me voidaan vaikka suudella. Esim. Siis heitän tästä nyt jotain hatusta, niin kuin me voitais Mutta tuli yksi juttu mieleen. Pussailu. Oot sä miettinyt King Princess suudella mua? Koska mä oon ainakin miettinyt Mä oon miettinyt sitä hyvin paljon. Joo, niin se on niinku semmoinen homojuttu, josta varmaan niinku kuulette koko tämän kauden, koska se ei tule tapahtumaan ennen kuin vasta joulukuussa, tää keikka. Niin mä oon niinku valmis siihen. Ja sitten droppaa albumi 12.9. Tässä on niinku enää 9 päivää. 9 päivää. Niin, että sitten saatte kuunnella sitäkin. Kuunnella ja kuulla. Niin, jep. Ja lauletaan sitä täällä. Lauletaan. Joo, niin se on kyllä sellainen, että mä en niinku... Että mä menen niinku kattamaan Alankomaihin, että onko siellä oikeasti siis väkiluvullisesti eniten lesboja. Koska mulla joku heitti jopa niinku 18%. Mä muistan tämän prosenttiluvun, mä muistan yleensä numerot. Mut voiko olla? Voisiko olla, että Alankomaiden populaatiosta 18% on lesboja? Onko se niinku naisista 18% vai no varmaan se on pakko olla naisista. Mut sekin siis, jos on naisista eikä edes koko väestöstä, niin toihan on silleen niinku... Ihan todella iso juttu. Pitää, hei... Se tulee olemaan ihanaa. Meidän on pakko mennä siellä homoklubille. Kyllä.
Mitä muuta? Mitä sä ootat Amsterdamin reissulta? Mä ootan, no aina mä ootan mun mielestä vintage-liikkeitä. Mun tekee millä katsoa sinne kameraan koko ajan. Saa sinne heittää parit vinkit, siis mikä tää on? Silmäniskut. Silmäniskut. Niin, siis mä odotan siis eniten varmaan sellaista niinku oleilemista ja Alisankaan matkustamista. Ja sellaista, niinku, että meillä tulee olemaan ikimuistoinen reissu. Mun eka kerta Amsterdamissa, mun eka kerta Alankomaissa. Ja mä menen niinku Lesbo-paratiisiin. Ainakin näin mulle on luvattu TikTokin välityksellä. Ja sitten mä näen Lesbo-ikonin, niinku, siis hänet, mä näen King Princessin. Niin mä oon silleen, niinku, että Lesbo-kuninkaallisen jopa. Jopa näin. Niin sit mulla on sellainen, niinku, mä kirjoitin tänään mun päiväkirjaan, että kun mulla on tänään ollut semmoinen rakastan elämää aamu, Ihanaa. niin sit mä kirjoitin silleen, että mitä kaikkea mä rakastan. Niin totta kai sinne tuli mä rakastan Alisaa. Mä rakastan monia muitakin mun kavereita. Mutta sinne tuli myöskin, että mä rakastan lesboutta. Ja musta tuntuu, että mä en vois olla jotenkin rakastuneempi mun omaan seksuaali-identiteettiin. Siis musta on aivan siis mieletöntä. Ja siis en mä tiedä. Ei, mutta mä samaistun kaunista. niin paljon. Siis mä oon niin päivittäin kaikista eniten kiitollinen siitä, että mä oon lesbo. Kyllä. Se vaan on niin ihanaa ja niin jotenkin semmonen it's a privilege. Joo, ja se on jotenkin niinku just vapaus ja just niinku, että mä en halua ottaa sitä missään vaiheessa liian itsestäänselvyytenä, että musta tuli lesbo. Koska ihan yhtä hyvin musta olisi voinut tulla hetero. Tai joku ihan muu. Mutta musta tuli lesbo. Ja mä oon silleen, että se on niin minä. Niin. That's me. Jep. I love it. I love it. Joo. Mut mitä sä odotat Amsterdamilta muuta kuin näitä juttuja? No musta nyt mulla on aika samat odotukset kuin sulla. Tylsä. Mutta myös odotan sitä, että kuulee kieltä, jota ei oikein ymmärrä. Mä rakastan sitä. Siis mä kävin tässä pari viikkoa sitten. Joo. Puolassa. Niin freesiä, kun ei ymmärrä siis sanaakaan. Ja se on jotenkin niin, mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on niin ihanaa. Mä rakastan sitä, kun mä en ymmärrä jotain kieltä. Tai sitä, että vähän ymmärtää, mutta sit. Me voidaan mennä siis vaan myöskin ne ei ymmärrä meitä, niin me voidaan mennä juoruille Amsterdamiin. Me voidaan kaikki niinku latest, deepest, hottest tea sit siellä tulee se, että siellä. Jep, ja sitten siellä tulee se, että kahvilan viereisessä pöydässä onkin suomalaisia. Siinä tulee se, siis aika varmasti tulee. Mutta sitten niinku ainakin se hetki, kun ollaan juoruiltu ja huudettu niinku kaikkea, varmaan myös itsestämme sellaisia asioita, jotka ei kuuluisi muuta kuin silleen kuiskutellen kertoa. Kyllä, niin sitten kaikki tulee pimppikuulumiset ja kaikki pimppikuulumiset, koska ne on tärkeimmät kuulumiset. Joo. Mun mielestä niinku, se, mitä tapahtuu alapäässä, pitäisi olla useammin niinku yläpäässä. Pitäisi niinku tulla myös niinku sanoina ulos, että mitä tapahtuu. Ja tällä hetkellä siis aika rauhallista mulla tuolla. Mullakin kaikki hyvin. Niin. No niin, hienoa. Joo, eli kaikki pimppikuulumiset on nyt tältä erää myös hoidettu. Kyllä. Muista kysyä kaveriltasi, kuinka miten voi? Pimppi voi. Mutta sitten toisaalta, että se varmaan riippuu ystävyyden tasosta. Musta tuntuu, että sun kanssa tää on niinku normaalia. Mutta sitten mä alan miettiä, että niinku, et ehkä me ollaan vaan tässäkin tosi niinku onnekkaita. Että me ollaan kummatkin yhtä tällaisia, niinku, että meillä ei ole oikein semmoista suoratinta. Jep. Joo, en mä ehkä kysyisi ihan kaikilta vastaantulijoilta, että kuinka pimppisi voi. Ei, mutta jos siitä, sulla on tulisi niinku jotain seuraamuksia. Just näin. Mutta jos sulla on paras ystävä, kumppani, joku sellainen, jonka te olette tosi läheisiä, niin voit sä heittää joskus, yrittää, koittaa, että hei, silleen, no hei, miten sun, onko kaikki hyvin? Onko kaikki hyvin pimpissä? Niin, onko kaikki hyvin? En mä tiedä. Mun mielestä se on jotenkin niin semmoista, myös tällaista tyttömäistä olla silleen, puhua vähän. Lol pimp. Lol pimp. Mulla tuli mieleen tosta suomalaisuudesta ulkomailla. Me oltiin siellä Danskissa Puolassa ja siellä oli jotkut polttarit ja niillä oli selkeästi semmoinen porukka, tai siellä oli semmoisia niinku pareja, joilla oli kaikilla semmoiset teemapaidat, samanlaiset paidat, ja ne teki tämmöisiä niinku tehtäviä, että niillä oli varmaan joku tämmöinen tehtäväkilpailukierros. Ja ne siis oikeasti käyttäytyi just niin kuin turistit käyttäytyivät, niitä ei kiinnostanut, että ne huutaa siellä, ne niinku silleen huutolaulo keskellä vanhaa kaupunkia ja kuvasi jotain videoita ihan silleen todella railakkaasti. Ja sitten ne puhu suomeksi silleen, että ei vitsi, mua nolottaa, että onneksi me ei olla jossain, että onneksi me nyt ollaan täällä ja kukaan ei tiedä meitä ja tajua. Ja mä olin siinä hiljaa vieressä silleen, te ette varmaankaan tiedä, että mä oon suomalainen, niin mä ymmärrän kaiken ja mä tajun, että te laulatte nyt, että villieläintä ei voi sulkea häkkiin. Ja sitten mä olin silleen, että toi on niinku tavallaan ihanaa, että olette niin vapautuneita. Mut sit on myöskin silleen, että miksi ulkomailla saa rellestää ja Suomessa niinku ei. Et joko
kummassakin rellestettäisiin ihan yhtä lailla. Tai sitten... Tai niin, mikä siinä on, että ulkomailla voi muka rellestää tolleen? No just musta tuntuu, että tuossa on se sama, että netissä voi sanoa kenestä vaan, mitä vaan. Et siinä tuntuu, että siinä tulee joku ihmesuojaus, vaikka aina oikeasti mikään ei ole muuttunut kuin se, että missä sä teet tämän asian. Jep. Tai silleen, että jos et sä tekisi sitä Suomessa, niin miksi sä tekisit sen ulkomailla? Ja varsinkin, ehkä tässä mulla itsellä herää se, että jos ei häiritse ketään muuta, tavallaan jos et sä niinku rikon lakia siellä paikassa, että okei, maailman mahtuu ääntä. Maailman mahtuu tällaisia niinku tempauksia. Mutta jos sä niinku häiritset vaikka liikennettä siellä tai jotenkin oot epäkunnioittavan muita kohtaan, vähän niinku pränkkäilet muita, jotka ei niinku ole halukkaita olemaan siinä mukana, niin sit se on ongelmallista. Mutta mä koen, ei ne ollut mitenkään häiritseviä, mutta ne oli vaan silleen, että enpä oo nähnyt suomalaisia noin vapautuneina. Paitsi silloin joskus jo jouluna torilla. Niin, joo, torilla. Se oli semmoista, it was giving tori energy. Mä niinku sain tästä sellaisen selkeän kuvan. Joo. Joo. Mutta se oli hauskaa, ja siinä mä vähän hengailin ja olin vaan silleen, että pitäisikö mun niinku laulaa mukana? Niin. Pitäisikö mun sanoa noille, että moi? Niin. Että täällä on muuten muukin suomalainen. Mitä kuuluu? Jep. Myöskin meidän lennolla oli Love Island -julkis. Se istui mun äitin eessä ja sitten mä kirjoitin mun noteseihin, että äiti, tiedätkö kuka sun edessä istui, äiti oli vaan eteen. Ja mä olin silleen, että kato, se on tää. Se myös oli paluulennolla meidän mukana. Mä olin ihan vaan, että mä en tiedä susta mitään, mä vaan tiedän, että sun on tutut kasvat ja mä tiedän sun nimen. Ja että sä olet Love Islandissa. Tai jossain realitissa, mä en ole ihan varma. Sama kuin semmonen Kerttu Ex on the Beach. Mulla on johonkin TikTokkiin tullut silleen, että niin monet on hakenut, tai joku on hakenut tämän videon jälkeen Kerttu Ex on the Beach. Ja mä oon silleen, Ex on the Beach? Minä? Oot nyt ihan varma? Niin, oot sä nyt ihan varma, että niinku, et mä en tiedä, tuleeko musta sellainen niinku kuva, että mä niinku paljon deittaan tai ylipäätään käyn treffeillä. Ex on the Beachissähän se on nyt vähän silleen, että jos oot käynyt yhdellä treffeillä, se on sun eksä. Niin. Mut niinku, et jos musta tulee tommonen niinku kuva, niin mä oon silleen, okei. Rehellisesti mun mielestä susta tulee tollanen kuva. Oikeesti. Sulla on ihan mega fuckboy energy. No wow. Mä en tiedä, siis kun joskus toi mua haittas. Ja nyt mä oon silleen, että no, joo. Musta on ihan coolia. Ihan coolia. Musta on coolia olla fuckboy. Just tää. Sä oot semmonen aika eettinen fuckboy. Kiitos. Niinku susta tulee semmonen energia, että sä deittaat paljon, sä saat pesää. Mut sä myöskin kommunikoit. Mä kommunikoin sille pesälle, että sä oot muutakin kuin pesä. Niin. Oh, wow. Ja oot silleen, että hei, tätä pesää en haluakaan enää. Sanon sen suoraan, kiitos. Sä oot ihan oikeassa, että jos joku fuckboy mun pitäisi olla, niin eettinen fuckboy. Se vois lukea mun CV:ssä. Että jos mietitte, että kenet te ootte palkannut listoillenne, niin se on eettinen fuckboy. Joo. Mutta mä niin näen itsessäni sitä, ehkä kun mä oon itse koen itteni deittailijana paljon ujompana kuin mun ulosanti ehkä on. Silleen jos sen kaveri tai muissa tämmöisissä piireissä, niin mä tiedän, että mä oon tosi semmonen flirtatious, tai jos just niin kuin mä puhuin siinä jossain jaksossa, että jos mä tiedän, että sä oot musta kiinnostunut, sit mä uskallan olla flirtatious. Mutta jos mulla ei ole mitään tietoa, mistä sä tykkäät, niin mä en oo. Joo. Joo. Esimerkiksi mulla on muutama semmonen tanssiopettaja, josta mä oon ollut kiinnostunut. Kaikki mun tanssiopettajat. No oikeastaan itse asiassa, jos ollaan nyt rehellisiä, niin tanssiopettajat, siis mä en tiedä, onko se tanssi. Mutta siis se opettajuus? Se opettajuus, se auktoriteetti, vai mikä se on, mutta mä oon aika usein silleen, Joo, ei, mutta tanssiopettajat on attractive, joskus homoseksuaalis. Niin, just tää. Ainakin niin sit monesti jos mulla on ollut tollainen niin opettajatilanne, niin en todellakaan. Siis mä oon se, jonka mä toivon, että niin kuin, mä oon seinäruusu. Että mä toivon, että se opettaja ei edes tiedä, että mä oon olemassa, koska mä oon niin kuin, jännittää niin paljon. Ja sitten kerran, kun tämä yksi opettaja tuli mulle puhumaan jonkun silleen, jossain välissä, mä olin ihan sä näet mut. Mä muistan sen, sä tulit ihan hehkuen kotiin ja sä olit vaan silleen, arvaa mitä. Et ikinä arvaa, mitä just tapahtui. Siis kun se oli vielä sellainen, se oli muutenkin semmoinen hetki, että se oli viimeinen tanssitunti tällä tanssistudiolla, silleen, että mä olin muuttamassa just tänne Turkuun. Ja sitten tämä opettaja ei koskaan mulle sanonut mitään niinku henkkohtia. Jos mä oon kysynyt, niin totta kai hän on mulle vastannut, mutta silleen, että hän ei ole mulle ikinä, hän ei ole niinku tehnyt sitä aloitetta. Hän ei ole aloitetta tehnyt, mutta sitten yhden kierroksen välissä, että me tehtiin niinku just vetoja tanssikoreasta, niin hän tuli sanoa mulle, että nosta katse ylös. Ja mä olin silleen, nostankin. Katoin häntä silleen, mulle monetkin naiset sanoo, että hei, nosta katse ylös, että silmät on täällä. niin kuin mä otin se silleen, oho. No niin. Niin. Ei, mutta se oli upea hetki. Se oli siis kaunis hetki, mutta niin ihana, että ehkä niin. En mä tiedä toisaalta, haluanko mä, että se eettinen fuckboys olisi sellainen, että kaikki tietää aina, jos mä tuun jonnekin, että toi on muuten fuckboy. Niin.
Mutta sitten toisaalta niin kuin, ei se varmaan niin kuin haittaisi niin kuin itsetunnon kerran, jos olisi silleen, terve itsetunto ja pystyisi olemaan silleen, joo, tällainen mä nyt oon, tää on tällaista. Niin. Joo. Niin Laita kommentteihin, haluatko, että Kerttu on eettinen fuckboy vai pitäisikö Kertun olla vaan eettinen? Eettinen. Vai eeppinen? Sä oot eeppinen jo. Sille ei voi mitään. Mutta nyt sitten mietitään, että onko siellä se fuckboy perässä vai ei. Jep. Mitä sä luulet, että kun sut nähdään, niin oot se fuckboy? Annat sä fuckboy-energiaa? En. Mutta näin lähipiirin kannalta sulla on kyllä geimejä. Mä olen sonnitar ollut. Sä olet sonnitar ollut, niin että nyt tietenkin ihanassa suhteessa, mutta silleen niinku, että silloin niinku, niin pari vuotta sitten, vuosi sitten, niin oli niitä deittejä. Ja oli niitä silleen, että sut huomattiin joukoista ja baareissa oli moniakin huulia tarjolla. Toivon, että mun äiti ei kuuntele tätä oikeesti. Ja kun toihan, no niin. Mä oon aika kiltti fuckboy ollut. Oot. Koska mun baarijutut on ollut semmosia, että pusutellaan vähän, muisk, jes, ihanaa. Niin on, et se ole mikään niinku semmoinen limanen ollut missään vaiheessa. Mietitään sitä, et silleen niinku, että kaikilla rakkaudella olisi näitä, jos kuuntelet. Vähän limanen. Mut kaikki me ollaan. Vähän setämies. Mut kaikki me ollaan. Silleen hyvällä tavalla. Niin nosta se katse. Ei hitsi, eilen kun me Alisan kanssa käveltiin mun luota kauppaan, niin kun Alisalla on upea paita. Se on semmoinen raitapaita ja se on niinku kehrännyt katseet. Ai niitä! Ja sitten mä sanoin Alisalle, että toi niin katto sun paitaa, niin Alisa silleen, ei kyllä se katto mun tissejä. Ja mun mielestä toi on niin, siis toi kertoo semmoista itsevarmuudesta. Sitten se ihan niinku Alisa oikein suoristi ryhtiä, silleen kato tässä ja mä olin silleen, niinpä. Pörhennin. Niin, pörhennyin. Mä olin silleen, niin, että kyllähän mäkin siis, en mä sun paitaa kato. Että kyllä se on niinku... Kyllä ne on tisut. Mut siis kontekstina silleen, mun tissit on noin rypäleen kokoiset. Ja mulla oli 2 paitaa päällekkäin, ei rintsikoita. Eli multa ei siis mitään muotoa ei näkynyt. Nänni ei nöpöttänyt edes. Ei edes. Et silleen, se oli about sama kuin mulla ei olisi tissejä lainkaan. Ja mä oon silti silleen, se varmaan tsekkas. Se varmaan tsekkas vähän niinku mikä on tilanne täällä, mitkä ryntäät, mikä vastaan tulee. Kerttu oli vaan, joo, jep. Niin. Kyllä se taitaa olla toi sun paita. Kyllä se. Mietitään kuitenkin hetki uudelleen, Alisa, että kaikki tisut on ihania, mutta sun tisut on vähän piilossa. Ne on vähän piilossa. Mut ne on sitä aina ylläri. Niin. Kaikille, että ne on siellä. Jep. Kuitenkin. Jep. Joo. No hei, mihin me Alisa nyt sun tisuista, mihin me lopetetaan? Koska sun tisut olisi ollut hyvä lopetuskohta, mutta se nyt vähän niin kuin meni jo. Se vähän meni. Niin meidän pitää nyt löytää joku toinen sukka. Okay. Lopetetaan siihen, että mä oon siis vaihtanut tähän mikrofoniin sukan. Joo. Oli sininen sukka, nyt on musta. Niin, koska Alisa oli silleen, niin esteettisyyden teidän vuoksi siellä, jotka katsotte tätä täältä kanavalta. Niin meillä on musta se sukka. pyörii edelleen. Se olisikin ikävää. Mut hei, kiitos, että olitte Homohommia podcastin. Kiitos. Oikeastaan niin, Alisa. Nyt meidän pitää kummankin tajuta se. Me puhutaan yhdelle ihmiselle kerrallaan. Kiitos juuri sinä yksi, joka... Sinä yksilönä siellä. Sinä, jonka nimi on varmasti kaunis ja sointuu se on hienosti. Todennäköisesti esimerkiksi Lotta, Olivia, Laura, Nea, Ella, Emmi, Elsa, Elsi, I wish, Anni, Anna, Heidi, Sara, Linda, Oliver. Ja jos joku näistä nimistä on Nemo. sun... Nemo. Nemo on aika non-binääri nimi. Mä oon ihan varma, että siellä on ees joku Nemo. Usva. Ja jos joku näistä nimistä on sun nimi, niin kommentoi alle... mikä emoji? Kommentoi alle persikka-emoji. Esim. Ja kiitos kun kuuntelit. Ja nyt me lopetetaan legendaarisella varvasläpyllä. Tää on niin legendaarinen, me aina tehdään tälleen. Ja sit me sanotaan... Että eka sanotaan, että seuraa meitä Instagramissa, että homohommia, me laitetaan sinne kivaa kontsaa. Ja sit me sanotaan homoi moi!